tiedätte kuinka tärkeää tavallaan antaminen on, tai niinku ehkä enemmänkin muistaminen on, että lähettää joulukortteja, antaa lahjoja. Ja varsinkin tälleen, kun, no ainakin mä oon tämmönen sometyyppi, että niinku mä oon koko ajan somessa, mulla on kaikki jotenkin niinku kamerat ja tämmöset digitaaliset, niinku kaikki on niinku niin digi. Mä käytän semmoista old school kamerarullaa, että niinku pitää vievästi teettää niinku jotkut kuvat semmosiksi kuviksi. Se on tosi kallista ja se on vähän hankalaa. Okei, mulla on kyllä Polaroid-kamera, että jos mä silloin otan kuvan, niin sit tulee se suoraan tulostettuna, mut tää, mistä mä nyt puhun teille, niin tää on oikeesti kätevä. On olemassa semmonen sovellus, mihin te voitte niinku vaikka suoraan kameran rullasta checkaa kuvia, ja sitten tilaatte sen, ei maksa paljon, oikeesti tosi vähän siitä hinnasta, mitä sieltä tulee. Ihan mitä vaan kuvia voitte teettää, ihan älyttömän kätevää. Meitsi printtasi sieltä niinku kaikki tämmösiä muistoja, mitä mulla on nyt tällä vuodella ollut. Esimerkiksi Tomorrowlandista kuva, sitten on Emma ja niitten mökiltä, sitten on joku tämmönen minä ja Emma. Mulla on näitä taas parikymmentä, ihan älyttömän siistejä, nää on oikeesti niinku valokuvia, nää on niinku tiedätkö, siis tämmönen paperilappi, ei ole semmonen niinku paperi, tää on niinku vähän niinku just kuin filmirullasta teetetty niin sanotusti. Mä voin näyttää miten tää niinku toimii, miettä tästä, että print my photos, otetaan vaikka, täällä on monta eri tämmöstä, voitte vaikka kalenterin printata, tee jostain kuvista, tai sit tässä on tämmönen 20 kuvaa, sit ottaa täältä vaan niinku parikymmentä kuvaa, no mulla ei nyt tässä panoraamakuvia, en tiedä onko tarpeeksi ihan, mut mulla on nyt 9 eteenpäin. Sitten tästä voi niinku, että jos mä haluankin 5 tommosta tai niinku plussa ja miinus laittaa. Mun mielestä tää on catch, että silti tässä niinku saa valita sen, että mistä kohtaa se kuva kuitenkin tulee. Että se ei niinku itse automaattisesti laita sitä. Se voi valita, että jos mä haluankin just tuolta kulmasta tai sit täältä reunasta. Ja sit tuolta seuraavaksi painaa next, no mulla ei nyt 20 kuvaa, niin ei mene, mutta tosta seuraavaksi tyyliin te laitatte osoitteen ja maksatte ja that's it. Mulla meni joku 3-4 päivää, kun mun ekat valokuvat tuli postissa. Ne tuli oikeesti niinku postiluukusta, että niitä ei tarvinnut hakea mistään postia jostain toimipisteestä erikseen. Ja mun mielestä on muutenkin niinku kätsy, että mä voin lähettää vaikka joulukortteina tämmösiä valokuvia, mitä mulla on nyt. No tää on Tomorrowlandista. Niin Jebulle, Masalle ja Akille vois duunat tämmöset. Et sit vaan kirjoittaa tohon just alas, että hyvää joulua. Mä en tiedä miten se natsaa tohon Tomorrowlandinkaan, mutta anyway, tosi kätsyy. Ja sit toinen mikä mulla oli täällä, tämmönen vähän isompi paketti, jossa tulee tuolta. Kyllä tulee. Ja tämmönen isompi juliste. Tässä on niinku mun, no tän hetken niinku varmaan viime vuosien ihan parhaimpia muistoja, ihan ykkösiä. Täällä on tosi paljon kuvia, täällä on Intistä, täällä on mun ystäviä, täällä on karhu, täällä on hiet just 2014 vuoden. Tässä on niinku tosi paljon muistoja. Tää on mulle aika tärkeä. Mä kelasin, että mä olisin duunannut niinku jollekin friendille tästä, mut mulla ei niinku oo kauheasti ehkä niinku kavereista yksittäisiä kuvia. Tässäkin 52 kuvaa piti olla, niin mulla on jostain vaikka Masasta niin ehkä 3 kuvaa. Niin sit se pitäisi duunaa sillä 3 kuvalta 52 kertaa, niin se ehkä olisi kiva. Mut siis anyway, tosi catchy appi, sä voit niinku vaan just tolleen puhelimen päästä niinku pari klikkausta, niin sä saat printattua tommosia kuvia. Ja vaikka tää on maksettu yhteistyö, niin mä sanon tän oikeesti ihan niinku omasta mielipiteestäni, että en mä tämmöstä tekis, jos tää ois oikeesti paska. Et tää on oikeesti tosi kätevä. Ja tää on semmonen juttu, minkä sitä takana mä pystyn helposti seisoo. Siksi mä ostin sen Polaroidinkin, että mä saan tämmösiä kuvia otettua, mut se ei aina oo mukana, siihen tarvii batteri, siinä filmirulla mun pitää tilata ulkomaat, kun on niitä isompia. Ja se, että mulla on puhelimessa kamera, mä oon silloin ottanut joskus jostain kuvia, niin mä voin ne printtaa tällaisiksi. Onhan se nyt kätevää. Mut ei näistä kuvista nyt sen enempää. Kovasti mä koitan duunaa tota joulukalenteria teille ja kyllä se niinku vaatii aika yllättävän paljon multa, että mä saan tuotettua joka päivä yhden videon. Ja mulla on niinku koko ajan jotain menoa, niin sit pitää aina muokkaa se video näin. Mut kyllä mä tän loppuun asti vedän, kun mä oon sen aloittanutkin. Ja mä toivon, että te jaksatte katsoa ne kaikki. Ja vaikka ette jaksakaan, niin ei saa, että... Ja mun herkkulakko oikeesti piti joku 3-4 viikkoa, sit se vähän lipsui yhtenä iltana. Tai niinku meillä oli sipsiä, Emma laittoi niitä kulhoa ja teki itelleen, mä olisin, että kai mäkin nyt vähän otan. Ja mä masennuin siitä niin paljon, että mä tilasin personal trainerille oikeesti ruokaohjelman ja treeniohjelman. Ja mä aloitan nyt sen toteuttamisen ja noudattamisen, että mä niinku oikeesti oon nyt niinku tosissani tämän jutunkaan. Mä haluun tsemppaa, toi on jotenkin... Varmaan ehkä se, kun mä totaali kieltäydyin vähän niinku kaikesta, niin ehkä se oli se, että niinku sit teki mieli enemmän. Nyt on hyvä ruokavalio tulossa, nyt on hyvä treeniohjelma tulossa, eli eiköhän se tästä. Kiitti kun katsoitte, toivottavasti nähdään seuraavassa luukussa. Moikka!